että tuolta on mennyt ensin toiselta puolelta sormeen sisään, toiselta puolelta ulos. Mä ajattelin, että en mä nyt sitten takaisin kanssa halua uudestaan vetää takas tuolta, vaan mun on pakko saada tuo poikki. Silloin pitää ehdottomasti olla sivuleikkurit mukana. Ja vielä semmoiset sivuleikkurit, missä on riittävästi virtaa, että saadaan semmoinen isokokoinen koukku pois. Olen aika isoja noin hauenkalastukset käytettävät koukut, mutta se ison puhannuskalastuksessa käytettävät koukut, eli virtaa pitää siinä pihdissä olla aika paljon. Sitten se hassi on ollut syömä päällä ja se on mielestäni se kiehee aika syvälle. Niin siinä kohtaa hauella on 668 hammaa. Ja laskettu yksi. En usko, että kukaan haluaa laittaa hauella. On äärimmäisen terävät hammaat tulee tuolta haavoimaan, mutta tässä täyteen. Sen takia on olemassa erilaisia työkaluja, mitä tämmöinen matkista rautalainen kitan avaaja, se laitetaan siihen, avataan kitat auki ja toisella kädellä otetaan tämmöinen pitkäterävät kiinni, jolla näppärästi väännetään pois ja poistetaan tämä silloin vieheen virtauksesta palaa. Nämä on sellaisia toimenpiteitä, että kannattaa reenata ja kannattaa olla mukana, eikä niitä tarvitse sitten alkaa miettiä, kun ollaan siinä saatu se ennätyskala ja halutaan se päästää takaisin, niin siinä kohtaa ei kannata miettiä, että toisesta kehää, vaan se pitää olla ikään kuin törperä. Sitten yksi semmoinen väline, mikä pitää olla kalastajan mukana, sitten me voidaan harrastaa kalaa. Aika on hieno juttu ja hieno harrastus. Kuinka monella on koukun terätys?